Niin, nyt tuota. Pitää koittaa laittaa sinne vettä. Kyllä, että vitsiä pitää vähän laskea alemmas. Ei sinne noin ylhäällä kyllä voi olla. Täällä on johonakin hana. Saan ensiksi päästään vähän tätä vettä. Mä nyt näin. Raun rupia ruiskuttaa, niin mä päästän täältä hanasta vain, että mä en rupia mistään tuota vesikäytöllä, niin käyttämähän. Ei oo. Se siis ei ollut kiinni. Ah, se on nyt vissiin kiinni. Pistetään nyt sinne jonkun verran vettä. Siellä on näköjään tuollainen punainen pallukka, mikä sitten nousuu. Näyttää kuinka paljon siellä on. Tämä on aika kaukana raktorista, että tähän on hyvä mennä niin kuin laittaa perään. Toisaalta se on sitten kaukana raktorista, niin painokin on kaukana raktorista. Joo, tuon pallukan mukaan siellä rupeaa olemaan jotakin 300 litraa, niin varmaan riittää tähän testiajohon. Pannaan nyt tänne huuhtelulle yhdenkin sitten jotakin. Se on 130 litraa tuo. Siihen voi tehdä se. Se vain lisäjää tuo. Se ei. Joo.
Ei siellä mikään maan. Niin se on 130 litraa. Se voi periaatteessa sitten käyttää joko huuhteluhun tai sitten hätävaralla, jos meinaa loppua kesken joku. Vesi tuolla ruiskuttamisessa. Kylläpä se pitää kummaa lorinaa. Siinä kuuluu asia. No joo, se rupeaa olemaan täynnä. Pitää käydä kahvilla välillä ja sitten pitää koeponnistaa. No niin, nyt on vettä siellä pöntössä, niin sähkö tuntuu. Katsotaanpa mitä tapahtuu, kun mennään tuonne pellolle. Pitää mennä tänne, jotta ei ole heti sähköpaalu kohdalla. Tai puureuna. Joo. Nyt pitäisi laskea tätä alahan. Taas käydä kirjoittamaan ne ketjut. Vieläpähän on. Thank you.
sitten tuota... Joo. Elikkä... Periaatteessa kun tuosta kääntää, niin nyt se rupesi maalaamaan. Varmaankin tuota pitää tuota... Elikkä tästä pitää säätää ensiksi painetta niin, että se nousuu. Elikkä siitä pitää säätää pikkusen suuremmaksi, mitä se normaali käyttöpaine on. Kaikkia muuta pitää pikkusen lisätä, mutta kakkosta pitää vähän vähentää. Ja tästä säädetään, lohkoventtiilit. Nyt. Elikkä tosiaan noista äsken noista pikkuventtiilistä, niistä säädetään se, että kun laittaa lohkon kiinni, niin se paine pysyy samana. Laittaa esimerkiksi näin. Ja kolmeen kiloon. Ykkösen laittaa, niin pikkusen putuaa. Kakkosen laittaa, niin se vähän nousuu. Kolmasen laittaa, mitä vaikka mitään. Nelosen laittaa, vähän putuaa. Mitä sen laittaa? Ei tämä.
ykkönen. Miten? Tähän on suutin irti. No ei oo ihmekään. Sitten pitää katsoa, että siellä on kaikissa noin pitää katsoa, että kaikissa on samat suut. Sitten katsotaan, violetti on 11025, missä on toi kulma. Kahdeksaa kilometriä pitäisi ajaa. Ja tuota. Nyt jos me kokeillaan ajaa.
se oli se 80 kilometriä. Jos jää tänne pitkin peltoa, niin se on näin. Sitten tuota ajetaan tuosta samaan. Periaatteessa suljetaan tuosta, se lakkaa maalaamasta. Sitten tuota käännetään tästä näin. Mennään vähän päälle. Tämä toimii, tämä maalaussysteemi toimii nyt niin kuin mä sen tiedän. Ja kun tuo muuttuu punaiseksi, niin sitten tuo voidaan kääntää näin. Maalaamasta tekee näin ja sitten tuota hetkiaikaa ajetaan tänne päin ja kun muuttuu punaiseksi toi viiva, niin tässä on kääntää vähän sopivasti. Nyt se meni se kääntö oikein niin kuin nappi. Tuossa näyttää numerot kuinka paljon ollaan sivussa siitä ajoutuksesta. Ollaan puolikin. Ei se nyt haittaa, kun meillä on vettä täällä vain. Sitten kun kääntää tuosta, niin se lakkaa maalaamasta ja käännämme sen tänne. Ja kun tuo muuttuu punaiseksi, niin sitä säädetä sopivasti kääntämähän. Tuota tuota.
oikeasta sove voittaa suhtettaa tämä. Tees pistetään tänne kasaan. Elikkä sellainen tapaus oli tämä. Rumpia pitää ruiskuttaa sitten seuraavaksi, ehkä ensi viikolla. Tällä kertaa lopettelen tähän. Moi!